Morjes, murmelit ynnä muut kaverit. Tai kaikki kaverit on murmeleita. Peilittyhän mä jo esittelinkin tästä. Nää hyvät, nää tulee maknaa. Ja mä tosiaan tykkään sellaisista peileistä, että niillä todellakin näkee taaksepäin. Se on ihan turvallisuuden vuoksi. Nyt lähdetään herättelemään muuten Jonea. Ei se, vittu se ei tää. Vittu se on 4 päivää tänään nukkunut. Tuo paistinperukki tuossa. Nyt Jone! Jone! Avaa simmut. Tuu istumaan tietokoneelle. Iskä, paljon kelloa. Vittu ihan hirveesti. Vittu tuossa vaan 7. Joo. Katsotaan 7 uutiset ja salkkarit. Nouses nyt ylös. Tuu ottaa kiljuu. Polta tupakkaa. Tee kaikkea riatasta iloa. Joo. Joo. Tulen. Sä tuu. Tuliks sut jo? No mä tulen. No niin joo. Tuu sinne istumaan. Mennään tonne. Hyvä kun tulit herättä. No juu, et sä siellä koko ajan saa nukkuu. Tossakin on toi moottori, mille käymään hetki. En oo keksi jälkeen. Huomenta mitä poikaa? Huomenta iskä, onko kaikki hyvin? Kyllä mulla ainakin on ihan mitä hyvin. Kuuluu iskä, mitä kuuluu? Kiili juo juonut ja mitä kuuluu? Täytyy polttaa tupakki. Onko kaikki hyvin? On, loistavasti. Ei närästäkään enää. Ei närästä. Suolarakeet on kielen alla, ettei tuu niitä sormikramppeja. Niin ryypärässä yleensä tulee noita sormikramppeja. Niin vika. Kampee sieltä itse ylös. Joo, kun suola otettu. Sun pitää ottaa ihan sitä raissuolaa. Ei merisuolaa. Vaskas, mä rupean, vittu minä otan kiljua. Niin, no kyllä se auttaa. No, sulla on muuten lasiksi kiljua vielä tähän näin. Ahaa, tää video meni jo. Täytyy valita vaan pikkukuvat tossa noin ja kun mun makraa tuli peilit. Laitetaan, ei muuta kuin morjens.